Sillä et on minä. Kuljet vaan. Käydään. Se on vähän kaikista tyyppiä. Herra kuvasteet. Onks toi mun tee? Joo. Mihinkään kuviin mä näytä kuolleelta. Mitä täällä nyt tapahtui? Kerro. Mitä täällä tapahtui? No ei mitään. Tapahtui mitä? Mitä te kokette? Noniin. Viimeiset 5 minuuttia, no ei nyt viimeiset 5 minuuttia, viimeinen kerta kun ihmiset voivat käydä vessassa. Kyllä, ja mä join jotain saavon teetä. Pitis ennestö tehdä jotain? Niin, piti siivota. Tää on meidän paikka vai? Joo, siis tämä on hyvin siisti paikka, joo okei. Tää tuli käsky, että pitäis pustata kaikkea. Joo. Ai nyt joo. No joo. Mitä järkeä? Me ei päästä enää vessaan vai? Vittu minä. Tuolla on Lady Gagan personal varteja. Terve. Tuolla kaukana 3 seconds. 3 second vartija. Sano mulla aina kun mä menen tuonne vessaan. 3 seconds. Kiitos. Ole hyvä. Mitä mä juon? Onko hyvä teetä? Joo, ihan hyvä. Ihanaa oikeesti. Otatko nyt taaskin videota? Se on ihan kauhean kaos, että koko sydän. Täällä vallitsee anarkia. No niin, siellä on. Siellä on meidän oma Lady Gaga. Ai jaha. Suomen oma. Kyllä mä vähän poseilla tähän. Otatko video vielä? Eikö toi video? Se on. Kyllä ihmiset tuli pissahätä. Älä. Heti kun tuli kuulutus. Ei, kaikki myös voi laittaa meikkiä ja... Mitä ne sanoo? Oikeesti, mitä ne sanoo? Niin, mut kaikki ei tiedä siitä. Mut kun ei tarvi kättä. Se oli hyvä kommentti. Nice. Tuleeko se yksin tänne vai ei? Joo, no siis sulla on askelua. Toita Nordeenesta, että Emmi ottaa puhelimen musta askelua. Joo. Kerro vielä kerran, miten kävi. No mutta ainakaan sulle jos se lippuu, niin sun ei tarvitse. No niin, se valittaakin. Miksi haluatko jönnylle? Joo, vähän draamaa yhden lipun kanssa. Joo, mutta sen tämä ei tule iltaa. Nyt mulla on teidän kaikkien liput tässä. Niin. Hänellä on 3 lippua tällä heiriluksessa. Joo, tämä neiti katsoo nyt kameraa. No ei sitten. Ei muu. Mitä sä haluat? Hirveä.